ehkä pari-kolme viikkoa, mutta ei ole siis mistään suuremmasta kyse. Ja kun näitä junioreitakin on talven aikana sisään ajettu, niin Intelin rinki on tällä hetkellä kohtuu leveä. Tässä on Jyryllä keskityspaikka, pallo pomppii boksin rajamaille, siitä lähtee laukaus ja se laukaus poiki tämän ottelun avausosuman. Se on varmaa työtä Timo Stavitskilta ja Inter ottaa tässä jo kuudennella pelillä. Eze pitää palloa hetken aikaa pienessä tilassa hallussaan, mutta sitten peli kääntyy ja nyt lähtee Interiltä sitten kolmikko erittäin vikkelästi pystyyn. Stavitski leikkaa keskelle, syöttää sitten Smithille, lippu pysyy alhaalla ja Smith viimeistelee 2-0. Tilanne ei ole paitsio. Ja näin Inter sitten rokottaa kyllä kylmästi vastahyökkäyksestä näiden HJK:n kulmapotkujen jälkeen. Smith tulittaa takatolpan kautta pallon maaliin. HJK maali varjeltu kolmannelta takaiskulta. Seidio tarjoaa lyhyen vaihtoehdon ja lyhyellä tämä kulma myös pelataan. Seidio keskittää Kuittiselle ja tästä se kolmas maali sitten tulee. Ja jos vielä Jyryn laukauksesta HJK selviää, niin ei enää tästä erikoistilanteesta. Kuittinen viimeistelijänä. Inter johtaa 3-0, kun vähän aktiivisempaa otetta. Ensimmäisellä puoliajalla se tyytyi vähän kuin autopilotilla pelaamaan, mutta nyt on taas se kovempi vaihde silmässä ja Tommi Jyry 4-0. Inter-kapteeni, jolla oli erinomainen maalipaikko ja avausjaksolla. Silloin ruuti oli märkää, mutta tällä kertaa ei sitten lainkaan tolpan kautta pallo sisään. Ja Vuorinen siellä nyt ainakin niin antaumuksella palloa asettelee, että voisi kuvitella hänen ottavan vastuun, mutta katsotaan nyt vielä. Kyllä se Vuorinen on, joka tästä keskittää ja keskittää muuten oikein hyvin. Tämä takaisin niskalle. Rökman yrittää keskittää takaviiston, pallo tulee Okyerelle. Hänen laukauksensa näytti itse asiassa menevän aika kivasti takanurkkaa kohti, mutta Darren Smith tulee edelle ja nyt viedään pallo pilkulle Jussi Niska katolleen. Näin saa Smith luvan. Iljev torjuu. Iljev ottaa tämän pallon kiinni aika keskelle, näytti kyllä menevän Smithin laukaus. Iljev pysäyttää jaloillaan ja näin klubi vaan. Nätti pallo nyt selusta ja siinä olisi sitten selkeä maalipaikka, jos pallo saadaan vain tottelemaan. Mutta Baranov ei pysty viimeistelemään. Hänelle olisi kyllä maalin suonut sen verran terävästi. Hän on pelin sisään tullut sen jälkeen, kun vaihdosta kehin pääsi. Okyere harppoo nyt keskialueella ja kyllä siinä häntä sen verran rikotaan, että